Purapuro, Kylmäoja, Kuusoja, Kaltimo, Karhunsalo, Kyyrönlampi, Kelvä, Koiralampi, Kupparinmäki, Hyväniemi, Koivula, Kouvolas, Kylälahti. Kauniainen Kirkkonummi Käpylä. Kauniainen Kirkkonummi Käpylä. Kauniainen Kirkkonummi Käpylä. Kauniainen Kirkkonummi Käpylä. Kun minä kotoani läksin, olin vielä jokseenkin normaali. Mutta nyt olen junaturisti ja turisti tulee ilmeisesti helposti huuksi. Sillä joku hyvin tutun näköinen tästä ohi huristi, tutun näköinen turisti. Karjaa kupittaa Kerava Kausala. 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 Miten minusta tuntuu, kuin Risto ja Nelli kurkkisivat kaikkialla. Tuolla taas Risto ja Nelli. Ja tuolla ja tuolla ja tuolla. Onko tämä totta vai onko unta vai voiko tää